koiran murkinata. Pursuiti vaakuliifti. Sitten lähdetään kotiin kohti. Ja sitten lähdetään. Mullahan kävi tuossa meinas käydä kämmi, kun olin kalassa. Niin siinä vennessä niin siinä saa tulupan laitettua takapuolelle tai sitten venneen sisäpuolelle. No mulla oli nyt joka tapauksessa sisäpuolella, minä pidän sitä veneen, että penkin alla on se paikka, niin siltä tullaan semmonen putki plää plää plää. Niin minä en ollut sitä kunnolla laittanut kiinni, napsattanut sitä sillä, niin se irtos. Se irtos, kun minä olin vertikaalin jikkaamassa, enkä minä sitä huomannut heti, niin vähän rupes vettä tulemaan. Oli vettä vähän vennessä, mutta ei siinä kuitenkaan sen kummoisen, mutta eihän sinä lähdette, että se venehän on. Se on ruotsalaisvalmisteinen vene ja sillä on niinku tuolla boosterillakin takku, että semmonen takku, että se ei uppo se vene kyllä. Vaikka sinne vähän vettä tullutkin, että vaikka sen täyttäis meille, niin pohja se ei mene. Ja sitten mennään apteekkiin. Nasolinja haettu. Nokka vähän tukossa. Mulla on nokka tukossa, vähän vaimolla vähän nokka tukossa. Nuha lähtee. Millä se nuha lähtee? No nuhahan lähtee nuussimalla. Ai. On hidas mittari. Hävenne sen penso. Kotona ollaan jo. Täällä se mitä siellä on? Katsotaan. Tämmösiä tullaan meille perkko uusia jikejä sitten. Konkereita. Niin, onko siellä konkereita? Semmosta.